Moi! Eli mä teen tässä tällaisen ilmoitusvideon. Eli, joo. Eli, no kun me ollaan tässä harjoiteltu tosi paljon. Niin. Me toivotaan, että te äänestätte meitä jompaa kumpaa edes. Eli, no ei ole niin pakko, en mä kyllä pakota, mutta me toivotaan ainakin, että te äänestätte meitä. Eli, joo. Tää on nyt tällainen ilmoitusvideo. Meitä vähän kyllä jännittää tää, niin me yritän harjoitella tosi paljon ne musiikin, mitkä meidän pitää laulaa siellä, niin me muistetaan ne ulkoa. Mutta me toivotaan tosi paljon, että äänestätte meitä, jos meillä on hyvä ääni teidän mielestä. Mä kiitän teitä kaikkia katsojia. Ja jos te äänestätte meitä. Ja MTV:ssä tulee tammikuusta. Muistaakseni lähtien se koelauluharjoitukset ehkä kuvataan myös siellä. Niin. Eli toivotaan sitten, että äänestätte meitä. Moikka!